Moi, täällä on PT Reino ja tämän videon kysymys on, että montako ateriaa kannattaa syödä päivässä? Vastaus on 3-6. Ja tämä pohjautuu 10 vuoden kokemukseen liikunta-alalta, tieteeseen sekä käytännön kokemukseen. On toki ihmisiä, hyväkuntoisia ihmisiä, jotka syö vaan kerran päivässä. Eli tämä ei ole mikään semmoinen ehdoton käsky. Aina löytyy tämmöisiä ääripäitä. Jos itsellesi toimii täysin hyvin kerran päivässä, niin ok. Mutta useammille ihmisille niin se on parempi syödä hieman useammin, tasaisemmin päivän aikana. Sen takia vähintään 3. Toisaalta ihan tunnin väleinkään ei kannata olla syömässä, vaan on parempi syödä sen verran, että on kylläinen olo. Sekä hampaille että ruoansulatukselle että jopa proteiinisynteesille on parempi, kun ei syödä vähän väliä. Sen takia enintään 6, että ne olisi kuitenkin jollain tavalla kunnollisia ne ruokamäärät. Eli tässä asiassa on kuitenkin valinnanvaraa aika paljon. Valitse semmoinen rytmi, mikä sinulle itsellesi tuntuu kaikkein mielekkäimmältä toteuttaa. Kehon muokkauksen kannalta sinä pääset täysin samaan lopputulokseen 3 ja sillä 6 aterialla, tai 4 tai 5. Eli mikä sinusta on se mielekkäin, niin valitse se. Isoin ongelmahan tässä asiassa on se, että ei ole minkäänlaista rytmiä päivässä. Yhtenä päivänä syödään 2 kertaa, toisena 5 kertaa. Välillä skipataan aamupalaa, välillä ei skipata. Ei ole semmoista selkeää rytmiä siinä, niin se kannattaa itselleen saada aikaan.